Johannes! Why was the armor lock not with you? Tää yks Gandrik-kypäräinen ampuu mun ruumista. Mä yritin armor lockkaa se. Okay, I'm with you. Nyt me ollaan tiimi. Se pitää Hei Johannes, Johannes! T-back! Meidän pitää saada jokaisesta voitosta. Ai niin joo. Joo. Täs, me ei pitäis lisää sillä... Kato, mä oon hämäys, Mä oon toinen hämäys! Ei, miksi mä pysyn armor lockista? Toi T-backkään niin, kato. Aah, hittoo! Gunrik. Joo. Okei, nyt mennään hakemaan tää Gunrin kypäräinen jätkä. Tuun tässä se... Ei, onks se tää? Ei, Gunrik on keskellä. Se saa mut, jos joku ajaa musta. Ei, vitsi, joku toinen saa. Nyt pitää alkaa pelaa. Joo. Nyt pitää alkaa pelaa tota. Kuului ensimmäiset ja viimeiset sanat. Joo. Okei, okay, armor squad moving in. We're gonna lock this place down. Get it? Because... Huh? Joo, ne kaikki on tossa alhaalla. Go! Kävelikö sä vaan, että sä olisit voinut miliittaa sitä? Joo. Sä ette sprintannut sitä kotissa, vaan kävelit, jota sun... En niin, mulla ei ole sprintti. Okei, meidän pitää suojella Zyxka, se on meidän close combat specialist. Tässä on tyyppi, Zyxka going in for the kill! Pursue! No! Okei, I'm gonna carry on his legacy. Ota miekka. Joo, mä otin se, mutta mulla ei ole sprintti, jotenka mä oon aika hyödytön. Mut pro counterataa. Melkein, jos koko ajan pelastaa. Mä menin ne selkään. Mä sain sen Gunrigin, mutta... Mä sain sen Gunrigin, mutta yks niiden defaulteissa. En saanut paggia. Paggia siis. Joo. Mä asasin noin sen, joka tappaa mut. Joo, se on täällä se Gunrig. Tapas se! Sait se! Mä sain sen! No, T-back. Mä sain sen! Nice. Okei, tää on aika kaoottinen matsi. Joo. Yks meni avaruuteen. Help! Se Gunrik on mun luona! Mis? Mä tuun! Missä se on? Sitä ei saatu valitettavasti. Mä sain joku, jolla oli... Voi miakka. Se on täällä se Gunrik. Mä oon tulossa! Ei vitsi! Tosi. Mä olisin saanut, ellei joku ois tullut teamshottaa. Mitä toi? Fierside tekee. Ei! Joo. Joking time. Menee kyllä tosi huonosti. Ei mä löin väärää tyyppiä, mä melkein sain sen miekan. Tää on niinku melkein hyvä armor lock peli, mutta ei ihan. Mulla ei ole kyllä lähelläkään. Next time bro, next time. Joo. Aina kaikki on tuolla keskellä. Keskellä on paljon porukkaa. Joku tulee meidän selkään. Kummalla on miekka? Mulla on miekka. Eiku aa joo. Damn! Oikeesti. Ei suju. Kaikki pääsee koko ajan just kun mä oon sanonut neiltä kilvet. Näp. Kuka sen nimi oli sen Gunrige? En oo ihan varma. Okei, nyt mä saan näitä plebejä armorlockilla. Okei, joo, mä sain 2 armorlockilla. Toinen niistä, jos se on Royal Joss 1, niin mä saan ensin. Mä en kyllä tiedä, onks se. Hei, mä oon vähän under heavy fire. Se on se Gunrig. Mä oon ihan toisella puolella mappia. Mä oon tulossa niiden selkään, mut mulla kestää vielä.
No pääsin ne selkään just. Nice. Just pääsin niille taakse. Joku outflankkäs meidät. Se oli Royal Joss, joka on Gunrig, se tulee teabaggaan mua. I'm gonna avenge you, brother. Ei hitto mä! Joo, never mind that. Joo, ei mitään. Game over. Mä soin vikku. Mä sentään voitettiin. Mä vedin hyvän loppupelin, mut mä... Siis... Mä vedin sillä armorlockille ihan sellaista suicide rushia siinä yhdessä vaiheessa. Mut siis... Ei ollu ehkä mikään.